siinä oli yliäänipamaus. Ja otetaan vielä toinen. Se on upean näköistä ja kuulostaa hienolta, mutta siis vain näin näytösluontoisesti. Muutoinhan yliäänipamaukset ovat kaikkea muuta kuin kivaa. Pamaus säikyttää, se rikkoo ikkunoita ja pahimmillaan se saa aikaan jopa vaurioita rakennuksiinkin. Ei siis mitenkään hauska asia. Niinpä nyt kehitetään yliäänikonetta, joka voisi lentää ääntä nopeammin siten, että pamausta ei tule, tai siis itse asiassa pamaus on paljon hiljaisempi. Kyseessä on NASAn koekone nimeltä X-59 ja kerron siitä tarkemmin tällä videolla. NASA ja koneen valmistaja Lockheed Martin esittelivät julkisuudelle X-59 koekoneen nyt tammikuun 12. päivänä. Mutta tämä ei tullut lainkaan yllätyksenä, nimittäin konetta on rakennettu, sen kuvia on jaettu netissä ja muuallakin ja sen tekemistä on seurattu jo aika pitkään. Nyt kuitenkin kone on valmis ja sen koelennot alkavat myöhemmin tänä vuonna. Aina välillä tuppaa unohtumaan, että NASA ei ole suinkaan vain pelkkää avaruutta, vaan se on Yhdysvaltain ilmailu- ja avaruushallinto, eli se ensimmäinen A NASAn lyhenteessä tulee sanasta aeronautics, eli lentäminen. Niinpä NASA tekee yhdessä ilmailuyhtiöiden kanssa juuri tällaisia koneita kuin juuri tämä X-59. Tässä kumppanina on Lockheed Martin ja erityisesti sen kuuluisa Skunk Works, erikoiskonepaja Kaliforniassa Palmdaleissa siinä pohjoispuolella Los Angelesia. Olennaisin osa konetta on sen pitkä nokka, joka on paitsi pitkä, niin myös jännän muotoinen. Ajatuksena tässä on se, että kone pystyy nokkansa avulla lentämään yliäänen nopeudella ilman, että syntyy yliäänipamausta. Siis tällaista. Tämä oli video Concorde yliäänimatkustajakoneen pamauksesta, kun se kiihdytti yli äänen nopeuden Atlantin päälle. Se, että Concorde sai lentää yliäänen nopeudella vain merten päällä, johtui juuri tästä yliäänipamauksesta. Siinä, missä sotilaskoneiden aikaansaamat pamaukset ovat vain satunnaisia, olisivat matkustajakoneiden pamaukset säännönmukaisia ja niitä olisi usein. Ja jos ja kun yliäänellä voitiin lentää tosiaankin vain merten päällä, niin se rajoitti kovasti tuon koneen käyttöä. Ja jotta yliäänilentäminen voisi olla kaupallisesti kannattavaa, yliäänikoneet voisivat lähteä täältäkin lentoasemalta matkaan ihan normaaliin tapaan, ja lentäminen olisi myös alla asuvien asukkaiden kannalta hyväksyttävää, niin pamauksesta pitää päästä tosiaankin eroon, tai ainakin siis sitä pitää aika tavalla häivyttää, ja sen takia juuri X-59 on kiinnostava, koska se on ensimmäinen, sanoisinko, nykyaikainen tapa lentää yliäänen nopeudella ilman pamausta. Pamauksen sijaan kone tuottaa ennakkolaskelmien mukaan jotakuinkin pehmeän tössähdyksen, eli äänivallin rikkominen ei tapahtuisi täysin äänettä. Kuinka voimakas tämä ääni lopulta on, sitä on vielä tässä vaiheessa vaikea sanoa, mutta kohtahan se nähdään. Se, mitä äänen nopeuden ylittäessä tapahtuu, on itse asiassa aika jännää. Kyse ei ole vain pamauksesta, vaan pidempi aikaisesta ääni-ilmiöstä. Yleisesti ottaen lentäjästä tuntuu ensin siltä, että hän törmää näkymättömään muuriin. Kone tuntuu ikään kuin jysähtäneen samaan nopeuteen, vaikka kuinka koittaa kiihdyttää. Juuri siitä tulee tuo nimi äänivalli, sound barrier, ja aikanaan monet luulivatkin, että nopeammin ei yksinkertaisesti voisikaan lentää. Mutta jo ennen tätä äänivalliin törmäämistä koneen lentoominaisuudet muuttuvat, tai siis kone käyttäytyy hieman eri tavalla. Tätä nopeusaluetta vähän alle äänen nopeuden, sitä kutsutaan transsooniseksi, ja se johtuu siitä, että lentokone on sen ympärillä olevien kardiomaisten shokkiaaltojen vaikutuksen alla. Eli kun se törmää ilmaan, se saa aikaan shokkiaaltoja, ja ne ovat vähän kuin laivan keula- ja peräaallot, ja samaan tapaan ne muodostuvat lentokoneessakin nokan, perän ja esimerkiksi siipien kohdalla. Kun ollaan tuolla transsoonisella alueella, paineaallot haraavat vastaan ja muuttavat siiven normaalia painejakautumaa, jolloin koneen ohjattavuus muuttuu aika tavalla.
Ennen kuin Chuck Yeager onnistui ensimmäisenä rikkomaan Äänivallin X-1-koelentokoneellaan lokakuussa 1947, moni pilotti menetti henkensä, kun heidän koneensa yksinkertaisesti hajosivat. Yeager lensi tuolloin huimalla 1127 kilometrin tuntinopeudella, mutta se, mikä on oikeasti äänennopeus, se riippuu lentokorkeudesta ja säästä. Merenpinnan tasolla 21 celsiusasteen lämpötilassa ja normaalipaineessa se on 1238 kilometriä tunnissa. Ja kun äänivalli rikotaan, niin se tarkoittaa sitä, että koneen nopeus on suurempi kuin äänen ja se alkaa ikään kuin vetää perässään tätä shokkiaaltorintamaa. Kun aaltorintama osuu kuulijaan, kuuluu tuo yliäänipamaus. Pamaus on siis ikään kuin jatkuva. Se on kartiomainen painerintama, joka kulkee eteenpäin lentokoneen nopeudella koko sen lentoajan, kun se lentää yliäänen nopeudella. Yhdestä paikasta, esimerkiksi maan pinnalla olevasta havaitsijasta, pamaus kuuluu siis pamauksena, kun rintama pyyhkäisee juuri siitä ohitse. No, X-59 ideana on lentää siten, että tuo paineaaltorintama on sen verran heikko, että se ei ole kunnon pamaus, vaan ennemminkin tuo pehmeä tössähdys. Sen takia koneen nokkasiivet ja perä ovat erikoisia. Nokka on pitkä ja neulomainen, edestä hieman litteä. Siivet ovat ohuet ja viistot ja perässä oleva moottori, se on sijoitettu rungon yläosaan, jotta ilman virtaus siellä olisi optimaalinen juuri yliäänen nopeudella lentämisen kannalta ja ilman virtaamisen kannalta. Lockheed Martinin Skunk Works on harsinut konetta kasaan osin jo valmiista osista ja valmistanut loput sitten vartavasten juuri tätä koelentokonetta varten. Koneessa on palasia muun muassa T-38, F-15, F-18 ja F-16 hävittäjistä. Kone pystyy lentämään ainakin 1500 kilometrin tuntinopeudella, siis nopeammin kuin tarpeeksi tätä tutkimusohjelmaa varten. Tekemiseen on mennyt hieman suunniteltua kauemmin aikaa, itse asiassa useampi vuosi. Osin syynä on korona ja sen rajoitukset, osin tekniset haasteet. Kone on pieni, mutta teknisesti aika vaativa. Mutta nyt kone on kuitenkin valmis ja sen testaaminen alkaa. Ensin sen systeemit käydään läpi täällä maan pinnalla, sen jälkeen siellä rullaillaan ja sitten tehdään ensilento. Ja oletan, että ennen ensi kesää kone ei kyllä lennä mihinkään tietäen NASAn ja tämän kaltaisten hankkeiden varsin hitaahkon tahdin. Mutta kun kone pääsee ilmaan, niin 9 kuukauden ajan sitä testataan ja sen jälkeen sillä tehdään 3 vuotta kestävä tutkimusohjelma. Koneella lennetään yliäänen nopeudella erilaisissa olosuhteissa, erilaisissa paikoissa ja ennen kaikkea mitataan sitä, miten tämä pamaus kuuluu maan pinnalla. Tai mieluiten ei kuulu laisinkaan. Jännää muuten tässä koneessa on myös se, että sen ohjaamossa ei ole lainkaan ikkunoita, joista näkee eteenpäin. Konetta lennetään siis kameroiden ja kuvaruutujen avulla, mikä sinällään jo venyttää koelento-ohjelmaa ja tekee ilmaan pääsemisestä hieman hidasta, kun uudet systeemit pitää tosiaankin testata perinpohjaisesti ennen tätä ensilentoa. NASAn ja Lockheedin mukaan X-59 avulla tehdyt matkustajalentokoneet voisivat lentää aikaisintaan joskus 2030-luvun puolivälissä, mutta esimerkiksi amerikkalainen Boom Supersonic-yhtiö on tekemässä jo nyt omaa yliäänimatkustajakonettaan. Sitä varten heillä on myös oma koekoneensa. Sen nimi on XB-1 Baby Boom, joka on hieman perinteisempi kuin X-59 ja se on myös nyt rullailemassa. Nähtäväksi jää, kumpi ehtii ensin ilmaan ja mitkä ovat sitten tulokset. Voi olla, että samaan tapaan kuin ketterät yritykset ovat jo laittaneet NASAlle ja perinteisille ilmailu- ja avaruusyrityksille vähän kuin luun kurkkuun avaruustoimien puolella, niin voi olla, että lentämisen puolella käy vähän samaan tapaan. Nimittäin itse asiassa on käynyt jo.
NASA rakensi vuosikaupalla Maxwell-nimistä sähkölentokonetta, mutta lopulta sillä ei tehty edes koelentoja, koska tekemisen aikana siinä käytetty tekniikka oli jo vanhentunutta ja kaupalliset toimijat olivat paljon edellä. Oletan, että X-59 kyllä lentää, koska tässä tapauksessa juuri mittaukset ja koelennot ovat erittäin tärkeitä, mutta tuleeko tästä jotain pitemmällä tähtäimellä, siitä en ole ihan varma. No, perustutkimustahan tämä on kuitenkin ja se on erittäin tärkeää sinällään. Sellainen tarina tällä kertaa. Kiitoksia seurasta ja jos video oli mielestäni hyvä, niin suosittelen tykkäämään kanavasta ja klikkaamaan kelloa, niin saat ilmoitukset uusista videoista saman tien. Mutta nyt tosiaankin vain kiitoksia ja näkymiin.